Vai? No, se on ehkä kaikenlaista. Otin kelkalta, että se olisi tullut. Joo. Noin. Oma itsensä. Vähän on tietysti parempi ihminen olla. Ei se sinänsä se ei häirinyt, koska se keskittyi aina sitten kun tapahtui jotain, niin ihan just siihen mitä piti, että ei se sille kun ei ole temperamentissa silleen hämminkään, että sit jos olisi semmoinen kauhean hässäpetterikoira, niin semmoistahan helposti häiritsee se, että yleisössä on joku muu, että sitten niin voi katsoa vähän välillä tonne ja vähän tonne, mutta tää on hirveän hyvä keskittymään siihen mitä täällä tapahtuu, niin mun mielestä se ei niin pätkääkään haitannut tätä testin viemistä läpi se, että täällä joku tuttu oli. Et sen takia ei sun kannata käydä sitä moikkaamaskaan, koska ei se näyttänyt olevan sen tyyppinen koira, että se sitä hirveästi häiritsisi. Katsotaan nyt mitä me tänne sitten laitettiin. Tää oli kyllä mun ensimmäinen Paddingtonin terrieri. Ei näitä varmaan kauheasti ole luonnetesteissä käynyt. Joo. Eli toimintakyky, ja se tarkoittaa sitä sen itsenäistä kykyä ratkoa näitä ongelmia, mitä sille täällä vastaan tulee. Että miten rohkeasti reippaasti se niitä ratkoo. Ja erikoiskokeet on tuo kelkka ja sitten pimeä huone. Kelkalla se tartti apuja jonkun verran ja pimeässä huoneessa itse asiassa varsin paljon, koska siellä se ei niinku taistelutahtoa pysty sillä lailla käyttää, että siellä pitäisi vaan niinku uskaltaa mennä. Niin sehän oli mieluummin sitä mieltä, että mä voin kyllä olla tuon tätin kanssa tuossa ovella, eli se oli aika lailla sen liikkuminen riippuvaista siitä, että mihin minä liikuin. Että se ei itsenäisesti lähtenyt ollenkaan siitä ovelta, että me tultiin sitten yksissä tuumia aina edettiin vähän matkaa. Ja niin, mieli olisi kyllä tehnyt ja kyllä se tiesi, että sä jossain siellä oot kun ääni kuuluu, mutta ei uskaltanut ilman apuja tulla. Ja että sen oma semmoinen niin itsenäinen rohkeus, niin se on arvosanalla pieni -1. Terävyys, erikoiskoe on heidän. Ja miten se niin itseään sitten on valmis puolustamaan siellä aggressiivisesti, niin sillä on kyllä halua puolustaa itseään kohtuullisen verran, eli se on +3. Hetihän se sanoo sieltä jotain ensimmäisestä rahahuuksesta ja aika pitkään se siinä itse asiassa kyllä niin yrittää kartoittaa hyökkääjää, mutta loppumetreillä sitten taas se toimintakyky tulee vähän vastaan, että kyllä se sitten periksi antaa, että ei se mikään vaarallinen koira ole ja ymmärtää hyökkäyksen loputtua, kun ihminen on ystävällinen, niin Helmi on hyvin ystävällinen, niin kuin huomasit, että se oli sylissä jo siellä sitten, että ei sillä ole sen suhteen mitään ongelmaa. Sama puolustushalua sillä on kohtuullisen verran, eli se on +3 se arvosana. Kyllä se kauheasti haluaisi sua puolustaa, mutta siinäkin sitten viime metreillä se, että se uskaltaisi oikeasti mennä ja purra jotain ja pelotella kaikki uhkaajat pois, niin kyllä sen mieluummin sitten pakittaa siinä kohti, mutta kyllä hänellä halua on, suuri sydän. Mammaa pitää puolustaa. Sitten toi taisteluhalu, erikoiskoe on leikkiminen. Ja testin ajana muutenkin sitä seurataan koko ajan, miten se koira niin tsemppaa näitä uhkia kohti, mitä täällä tulee ja kummallisia asioita. Että sille pitää olla semmoinen halu mennä niin selvittämään sitä, että ottaa selvää, että mitä tuolla on, vaikka pelottaisi ja kaikkea muuta, niin se taisteluhalu niin ajaa sitä koiraa eteenpäin. Erikoiskokeena ja muuten niin se kokonaisuutena se on +2 kohtuullinen. Sillä on ihan mukavasti sitä taisteluhalua ja sitä sä pystyt koulutuksessakin hyödyntämään aivan varmasti. Jos haluat sitä kouluttaa, mutta kun sä totesit, että se on seuraneiti ja 6V, niin ehkä se on nyt sitten, niin kuin, nää on vähän tämmöisiä, ei ehkä vaikuta kauheasti mihinkään, mutta niin kuin, kyllä sillä on semmoista moottoria, mitä voisi sitten käyttää palkkana. Joo, tykkää ihan selkeästi siitä. Hieman rauhaton on tämä temperamentti, eli temperamentti kuin hermorakenne, eli pikkusen se kuormittuu testi aikana, mutta ei normaalia ihmeemmin, ettei meidän tarvitse olla missään aikaa viettää kauheasti sen kanssa, että sen takia, että se olisi niin kuormittunut, että ei testiä voi jatkaa, että ihan ok. Ja just tämä temperamentti, siis mitä aikaisemmin jo tuossa sivusi, että sitä ei nyt häiritse nämä tämmöiset tutut ihmiset täällä, koska se on +3 vilkas. Se pystyy keskittymään siihen, mikä on olennaista ja pitämään huomionsa siinä, mitä kulloinkin tapahtuu, että se on tosi sillä kiva koira, että se ei mitään ylimääräistä siinä häsläpä jotakin tapahtuu, niin sitten ollaan mukana siinä. Sitten toi kovuus, eli se on se koiran muisti, että miten se näitä täällä tapahtuneita ikäviä asioita muistaa. Helmi on +1 hieman pehmeä, vähän se niitä muistaa, mutta ei ne nyt ihan hirveästi sille jarruja tuonut päälle, että mistään ei tarvinnut kovin kovasti sitä houkutella menemään, että kaikessa kuitenkin klaaraa sitten. Sitten tuo luoksepäästävyys, ehdottomasti sen ihan älyttömän ihana piirre on tuo, että se on hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin ihan joka tilanteessa. Tosi semmoinen luotettava ja kun se on vielä noin söpökin, niin hyvä, että se on tommonen, koska varmasti kaikki haluaa paijata sitä. Ja se on kyllä niin kuin tämän testin perusteella ainakin ihan 100 luotettavaa siinä, että ei ole mitään ongelmaa, että jos ihmiset haluaa häntä vähän paijata. Ja laukauksiin se suhtautuu täysin ok, että se on laukausvaara.
niin saadaan 159 pistettä plussia ja me otetaan tuosta toimintakulusta sitten se 15 teiltä pois, niin teille jää 140. Mitä Helmi? Kiitos. Hyvä Helmi. Niin. Se, että vähän sitä muistia oli siinäkin, kun pikkusen näkyy se siinä just kun hyökkäyksen jälkeen, kun se Auli tulee perässä, niin sit se oli ihan, toi tulee vielä tuolta, pitäisikö tässä tehdä jotain? No niin. All right, oikein kiva.